ottaa suoraan 4 torpedoa gamblea ylös vai ei? Mä otan random frisbeen ja gamblea. Nyt se 25. Ja naps, on 25 ja gamble. Anna nyt! Vitussa oli paska. Uli. 50! Kenops! Ei kun väliin töksi. No niin, okei. Okay. Kerran gamble vielä. Nyt saa luvun mennä oikein. Anna 50. Naps! Töksi. Naps! Täältä sinä jo tyhjää hammullakin, saatana. Anta sen sitten vähän eteenpäin. Vähän jotain kolikkoa nyt, ei joko. Älä saatana, kyllä mennä. Nyt heti yläpeltiin, kato vihveet. Nyt, hyvä! Kolikot! Hyvi vittu, vatupassi päätyy, mutta kerroin on vaan 25. Paikka. Vataa! Kyllä, niin menikin. Ja nyt kolikot vielä. Kolikot. Hyi vittu, hymyhän mulle kun nyt päätyy mä vähän naukoon. Käy toikin, otetaan toi. No joo, toikin käy. Hymyhän mulle käy. Sellainen pari sataa siihen päälle vielä lisää. Se on semmoista. Nyt yläpelti täyteen nyt ja kolikkoa. Vittu ja se vataa tai vihreitä ja vittu nyt! Ei saata, tuli sieltä vihreitä. Ei. Nyt levähe mulle vihreä paska vatupassi vittu on jotain. Nyt lisää vihreitä, nyt! Ja kolikot! Ja kyllä! Ja on se meedio! On se meedio, saatana. Nyt! Kultasta tai jotain efektiä. Kerroin tää kultasta. Retriggeri! 100! Jumalauta! GG! Vittu, että hei, 10 jaksa siihen niin maksvinni. Anna vaan! Vataa! Vittu kun keinahti! 3000, 4000 X. Amatööri alkoi huolestuttaa. Niin on, se alkoi läskit vinkuu vittu, kun oli 20 jäljellä kimpassa. Ja wataa! Pari keinoa. Otas uudestaan vielä tommoista hyvää. On sieltä, onko kolikko? Äijä huuta, uudesta ainty. Ja uudet kolikot, vittu ja sitten. Ja kultasta. Onko kultainen, onko? Naps! Vittu kun jännittää. 1000 sieltä, naps! No 10 käy, on sekin hyvä. Tälleen tulee vihreät vielä. Ylös! Ei. Vatupassit, lol. Noin! Ai jumalauta, ja hymyhuuli hemulitkin vielä, siihen tuli kärvistäneet vielä. Noniin, kerrankin hyvä. Ja nyt kolikot vielä. Kolikko! On kolikko! Ei oo kolikko. Saatana, kusiputket. Nyt sitä kolikkoa. Kolikko, hymyhuuli. Ja kolikko, jumalauta, ja kultainen vielä! Mikä tää bonari on, vittu, hä? Anna vaan! 2x! Onko lisää isoa? Ei jumala, on se silti hyvä. On silti rahaa. Ei no, kyllähän se on nyt tää peli nyt, pojat. Haiseeko se 10 000 x vielä, jos lisää tulee vielä levää, niin sit se on kyllä varmaa. Anna levät vielä. Naps! Ei. Nyt taas kyllä vähän hyytyä jo. No vittu, vataa! No se on ihan ok. Ok tota. 50 cm paukulla, niin... 3 keihoa! Maistuu. Kotitutu olisi tällä hetkellä 11x, mutta ei me vielä kyllä kotituta, me otetaan vielä vähän. Nyt käydään vähän haistelemaan sitä teidän vantelia, kun te haluaisitte. Ei vaan, mä otan mentalista maksipaskat pihalle. Niin. Nyt on vittu! Ihan sairasta meno, ihan vittu, aivan höyrypää veturi menoa.